Oppitunti 1. Kahvin valinnat. Taidan mennä cappuccinon kanssa tänään. Entä sinä? Itse asiassa kalistun latteen. Rakastan kermaista koostumusta. Se kuulostaa herkulliselta. Mistä pidät lattessa eniten? Nautin sileydestä ja siitä, kuinka maito täydentää espressoa. Ymmärrän sen. Cappuccinoissa on ihana tasapaino vaahtoa, mikä on myös hienoa. Kyllä, ja rakastan sitä, kuinka se tuntuu pieneltä pilveltä kupissani. Täsmälleen. Jokainen kulaus tuntuu niin lohduttavalta, varsinkin kylmänä päivänä. Pidätkö kahvistasi vahvempaa vai miedompaa? Pidän siitä yleensä vahvemmasta, se todella herättää minut aamulla. Oppitunti 2. Matkavalmistelut. Minun on tarkistettava passi ja lippuni ennen matkaa. Se on fiksu liike. Matkaan on aina hyvä valmistautua. Täysin. Minulla ei ole varaa unohtaa mitään tärkeää. Oletko jo pakannut laukut? Melkein valmis. Haluan vain varmistaa, että minulla on kaikki järjestetty. Se on tärkeää. Hyvin pakattu laukku tekee matkustamisesta paljon helpompaa. Kyllä, ja haluan pitää välttämättömät tavarani helposti saatavilla. Hyvä idea. Se säästää aikaa, kun olet lentokentällä. Täsmälleen. Nautin mieluummin matkasta, en stressaa siitä, että unohdan jotain. Oppitunti 3. Uusi alku. Hei! Oletko uusi kaupungissa? Kyllä, muutin tänne viime viikolla. Kaikki on vielä niin tuoretta minulle. Se on jännittävää. Miten olet löytänyt sen tähän mennessä? Se on hienoa, mutta yritän silti opetella tapaani. Voin kuvitella. Uuden paikan tutkiminen voi olla sekä hauskaa että ylivoimaista. Täsmälleen. Olen jo löytänyt mukavia kahviloita, mikä auttaa. Kahvilat ovat loistava tapa tavata uusia ihmisiä ja tuntea olonsa kotoisaksi. Kyllä, ja kaikki ovat olleet niin ystävällisiä, mikä on rauhoittavaa. Se on ihana kuulla. Yhteyksien luominen on avainasemassa uudessa kaupungissa. Oppitunti 4. Vähennä edut. En olisi koskaan uskonut, että siivoaminen voi vaikuttaa niin positiivisesti hyvinvointiin. Eikö? On hämmästyttävää, kuinka fyysisen tilan tyhjentäminen voi tyhjentää myös henkistä tilaa. Täsmälleen. Tunsin oloni kevyemmäksi ja keskittyneemmäksi siivouksen jälkeen. Kyllä, ja se on kuin raitista ilmaa kotonasi. Rakastan, kuinka se voi muuttaa niin paljon mielialaasi. Täysin. Se antaa voimaa päästää irti asioista, joita et enää tarvitse. Olen huomannut, että olen tuottavampi siistissä ympäristössä. Sama täällä. Sotku voi olla niin häiritsevää. On mielenkiintoista, kuinka yksinkertainen tehtävä voi johtaa niin syvällisiin muutoksiin. Oppitunti 5. Laatuarvostelut. Mistä minun pitäisi etsiä laadukkaita tuotearvosteluja? Löydät ne arvosteluille omistetuilta verkkosivustoilta, kuten kuluttajaraporteista. Tuo on hyvä vinkki. Tarkistan usein useita lähteitä saadakseni tasapainoisen kuvan.
Kyllä, on viisasta vertailla myös eri käyttäjien palautetta. Täsmälleen. Se auttaa näkemään sekä positiivisia että negatiivisia kokemuksia. Ja videoarvostelut voivat myös olla todella hyödyllisiä, koska ne osoittavat tuotteen käytössä. Täysin. Sen näkeminen toiminnassa vaikuttaa suuresti sen ominaisuuksien ymmärtämiseen. Lisäksi voit usein löytää yksityiskohtaisia selityksiä, jotka tekstiarvostelut saattavat jättää huomiotta. Aion ehdottomasti tutkia asiaa. Visuaalinen tieto on yleensä kiinnostavampaa. Oppitunti 6. Historiallinen konteksti. Kuulin, että häntä yritettiin suojella taudilta, mutta valitettavasti hän kuoli vuonna 1955. Se on sydäntä särkevää. On aina vaikea menettää joku, vaikka yritetään auttaa. Kyllä, varsinkin kun ottaa huomioon, kuinka paljon edistystä on tapahtunut sen jälkeen. Täysin. Se on muistutus siitä, kuinka pitkälle lääketiede on edennyt. On tärkeää muistaa nämä tarinat terveydenhuollon edistymisen arvostamiseksi. Kyllä, ja ne muistuttavat meitä tutkimuksen ja ennaltaehkäisyn tärkeydestä. On tärkeää ottaa opiksi menneestä, jotta voimme parantaa tulevia tuloksia. Ehdottomasti. Jokainen askel eteenpäin on rakennettu historian oppituntien varaan. Se on katkeransuloinen oivallus, mutta se auttaa meitä kunnioittamaan niitä, jotka olemme menettäneet. Oppitunti 7. Asiakastyytyväisyys. Miten voimme varmistaa asiakastyytyväisyyden? Yksi keskeinen tapa on tarjota erinomaista asiakastukea. Olen täysin samaa mieltä. Tuki voi tehdä tai rikkoa asiakkaan kokemuksen. Kyllä, ja kyselyihin vastaaminen rakentaa luottamusta asiakkaiden keskuudessa. Täysin. Se osoittaa heille, että heidän huolenaiheitaan arvostetaan. Toinen tärkeä näkökohta on kerätä palautetta säännöllisesti. Se on totta. Se auttaa meitä ymmärtämään, mitä asiakkaat todella haluavat. Kyllä, ja palautteen käyttäminen palvelujen parantamiseen on ratkaisevan tärkeää. Kyse on jatkuvan parantamisen syklin luomisesta. Oppitunti 8. Kannettavan tietokoneen asetukset. Kannettaville tietokoneille mielestäni kevyt olisi kätevä. Olen samaa mieltä. Siirrettävyys on välttämätöntä, varsinkin jos matkustat paljon. Kyllä, pidän parempana jotain, jota voin helposti kuljettaa mukana ilman vaivaa. Minä myös. Kevyt kannettava tekee työskentelystä helpompaa missä tahansa. Ja mielestäni akun kesto on tärkeä myös tien päällä. Ehdottomasti. On turhauttavaa, kun joudut etsimään pistoketta usein. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä merkkejä? Olen kuullut hyvää useista merkeistä, mutta se riippuu todella tarvitsemistasi ominaisuuksista. Se on totta. Painon ja suorituskyvyn tasapainottaminen on avainasemassa. Oppitunti 9. Kohtelias käytös. Ei ole vaikeaa olla kohtelias, eihän. Ei ollenkaan. Yksinkertaisilla eleillä voidaan osoittaa kunnioitusta pitkälle. Täsmälleen. Pelkästään ole hyvä ja kiitos sanominen voi saada suuren eron. Kyllä, ja henkilökohtaisen tilan huomioiminen on myös tärkeää. Täysin.
Älä työnnä tai työnnä ihmisiä ruuhkaisissa paikoissa. Se on totta. Kyse on muiden mukavuuden huomioimisesta. Ja suun peittäminen yskiessä osoittaa huomioimista ympärilläsi olevia kohtaan. Ehdottomasti. Kohteliaisuus auttaa luomaan miellyttävämmän ympäristön kaikille. Se on pieni vaiva, joka voi johtaa paljon mukavampaan ilmapiiriin. Oppitunti 10. Täydellinen asu. Hei! Oletko jo katsonut ruokalistaa? Ei vielä, mutta odotan innolla, mitä he tarjoavat. Toivottavasti heillä on jotain tyylikästä, joka sopii tilanteeseen. Kyllä. Rakastan paikkaa, jossa voin pukeutua hieman ja nauttia hyvän aterian. Täsmälleen. Täydellinen asu voi todella parantaa ruokailukokemusta. Onko sinulla jotain erityistä mielessäsi tämän illan asuun liittyen? Ajattelen uuden blazerini käyttöä, se lisää ripauksen luokkaa. Se kuulostaa hienolta. Voisin valita kivan mekon, joka on sekä tyylikäs että mukava. Mukavuus on tärkeintä. On vaikea nauttia ateriastasi, jos et tunne olosi hyväksi vaatteissasi. Oppitunti 11. Saapuminen Havajille. Koska Havaijin saaret ovat niin kaukana mistään maasta, voisi ihmetellä, kuinka ihmiset saapuivat sinne. Se on kiehtova kysymys. Muuttoliikkeen historia on varsin kiehtova. Kyllä, olen lukenut, että varhaiset polyneesialaiset käyttivät kanootteja navigoidakseen laajalla valtamerellä. Täsmälleen. He olivat uskomattomia tutkimusmatkailijoita, jotka luottivat tähtiin ja merivirtoihin. On hämmästyttävää, kuinka he löysivät tiensä niin syrjäisille saarille. Ja he loivat rikkaan kulttuurin, joka kukoistaa edelleen. Kyllä, heidän mukanaan tuomiaan perinteitä ja käytäntöjä juhlitaan edelleen. Se on osoitus ihmisen sitkeydestä ja seikkailusta. Ehdottomasti. Heidän matkansa on inspiroiva osa Havaijin historiaa. Oppitunti 12. Musiikilliset intohimot. Lempiaineeni on musiikki, pidän laulamisesta ja klarinetin soittamisesta. Se on upeaa. Musiikilla on niin voimakas tapa ilmaista tunteita. Olen samaa mieltä. Klarinetin soittaminen antaa minulle mahdollisuuden luoda kauniita melodioita. Laulaminen on myös loistava tapa olla yhteydessä muihin. Kyllä. Oletko koskaan harkinnut liittymistä kuoroon tai bändiin? Minulla on. Olisi hauskaa tehdä yhteistyötä muiden muusikoiden kanssa. Ehdottomasti. On innostavaa luoda musiikkia yhdessä ryhmänä. Rakastan sitä, kuinka musiikki voi tuoda ihmisiä eri taustoista yhteen. Täsmälleen. Se luo yhteisöllisyyden ja yhteenkuuluvuuden tunnetta. Oppitunti 13. Tyylikkäät asetukset. Haluan uuteen asuun jotain tyylikästä, mutta myös toimivaa. Se on hieno tavoite. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä. Täsmälleen. Tarvitsen jotain, joka näyttää hyvältä, mutta antaa myös liikkua. Kyllä. Mukavuutta ei pidä koskaan uhrata tyylin vuoksi. Onko sinulla jokin tietty ulkonäkö mielessä? Ajattelen tyylikästä haalaripukua, se on sekä trendikästä että käytännöllistä. Se kuulostaa täydelliseltä.
Haalarit voivat olla niin monipuolisia. He todella ovat. Voit pukea ne ylös tai alas tilaisuudesta riippuen. Rakastan sitä joustavuutta. Voisin etsiä itselleni jotain vastaavaa. Oppitunti 14. Puhuva kala. Jos kalani osaisi puhua, mietin mitä hän sanoisi. Se on hauska ajatus. Minulla on myös kultakala, hän ui kulhossaan koko päivän. Eikö? Lyön vetoa, että hänellä on paljon seikkailuja jaettavana, jos hän voisi. Täysin. Hänen täytyy nähdä kaikenlaisia asioita pienestä maailmastaan. On mielenkiintoista, kuinka lemmikeillä voi olla tällaisia persoonallisuuksia, vaikka ne eivät puhukaan. Kyllä. Kultakalani näyttää tunnistavan minut, kun lähestyn kulhoa. Se on ihanaa. Niistä tulee todella osa elämäämme. Minusta olisi hauska kuulla hänen ajatuksiaan päivittäisistä rutiineistaan. Ehdottomasti. Kuka tiesi, että kultakalalla voi olla niin rikas sisäinen elämä? Oppitunti 15. Pidätystilanteet. Kun he pidättävät ihmisiä, tilanne on usein vakava. Kyllä, jotkut ihmiset on pidätettävä ja vangittava eri syystä. Täsmälleen. Se on tärkeää yleisen turvallisuuden kannalta. Mutta prosessi voi olla melko monimutkainen, eikö? Ehdottomasti. On laillisia menettelyjä, joita on noudatettava. Kyllä, ja on erittäin tärkeää varmistaa, että kaikkien oikeuksia kunnioitetaan. Olen samaa mieltä. Oikeutta tulee aina tarjota oikeudenmukaisesti. Se on herkkä tasapaino täytäntöönpanon ja kansalaisvapauksien välillä. Täysin. Se on tärkeä osa toimivaa yhteiskuntaa. Oppitunti 16. Ota kaikki irti ajasta. Sinun tulee ottaa kaikki irti joka minuutista. Aika on hauska juttu. Olen täysin samaa mieltä. Se voi liukua pois niin nopeasti, jos emme ole varovaisia. Kyllä. Usein huomaan toivovani, että olisin käyttänyt aikani paremmin. Sama täällä. On tärkeää priorisoida se, mikä on meille todella tärkeää. Täsmälleen. Pienet hetket voivat johtaa merkittäviin kokemuksiin. Kyllä, ja joskus yksinkertaisimmat toiminnot tuovat eniten iloa. Kyse on läsnäolosta ja nykyhetken arvostamisesta. Täysin. Mielestäni tämä on arvokas opetus kaikille. Sitoudutaan tekemään jokaisesta hetkestä eteenpäin. Oppitunti 17. Viihtyisät kodin ostokset. Minä myös. Haluan tehdä kodistani viihtyisämmän. Mitä jos ostaisit yhdessä uusia kodintarvikkeita? Se kuulostaa hauskalta idealta. Valittavana on niin monia vaihtoehtoja. Täsmälleen. Rakastan löytää kappaleita, jotka lisäävät lämpöä ja persoonallisuutta tilaan. Kyllä. Viihtyisä sisustus voi todella muuttaa talon kodiksi. Onko sinulla mielessäsi tiettyjä asioita? Ajattelen pehmeitä tyynyjä ja koristetyynyjä. Ne ovat mahtavia valintoja. Ne lisäävät mukavuutta ja tyyliä. Täysin. Haluan myös löytää lämmintä valaistusta mukavan tunnelman luomiseksi.
Kyllä. Valaistus voi vaikuttaa niin paljon tunnelmaan. Oppitunti 18. Yhteisötapaamiset. Monet ihmiset sanovat, että he tapaavat mieluummin pienissä ryhmissä, vai mitä? Kyllä, se luo intiimimmän ja mukavamman ympäristön kaikille. Täsmälleen. Pienemmät kokoontumiset mahdollistavat usein syvemmän keskustelun. Ja on helpompi olla yhteydessä muihin henkilökohtaisella tasolla. Kyllä. Uskon, että se lisää yhteisöllisyyden ja yhteenkuuluvuuden tunnetta. Lisäksi se voi olla vähemmän ylivoimainen kuin suuremmat tapahtumat. Täysin. On mukavaa tulla nähdyksi ja kuulluksi pienemmässä porukassa. Olen samaa mieltä. Jokainen voi jakaa ajatuksiaan ja ideoitaan vapaammin. Se on loistava tapa rakentaa ihmissuhteita ja tukea toisiaan. Oppitunti 19. Lentokentällä navigointi. Katsotaanpa lentokentän karttaa löytääksemme reittimme. Se on hyvä idea. Olen aina vähän eksyksissä suurilla lentokentillä. Sama täällä. Se voi olla ylivoimaista niin monen terminaalin ja portin kanssa. Kyllä. Haluan vain varmistaa, ettemme jää ilman lentoamme. Täsmälleen. Matkatavaroiden vastaanottopaikan tietäminen auttaisi myös. Kyllä. Varmistamme, että meillä on kaikki järjestetty ennen kuin nousemme. Hyvää pohdintaa. Pienellä suunnittelulla pääsee pitkälle lentokentällä. Ehdottomasti. Se tekee koko matkakokemuksesta sujuvamman. Selvä, etsitään se kartta. Oppitunti 20. Alamuun saapuminen. Kun Bowie saapui, se oli melko ratkaiseva hetki historiassa, eikö niin? Kyllä, varsinkin kun Teksasin vapaaehtoiset valmistelivat Alamoa piiritykseen. Täsmälleen. Jännitys kasvoi, ja kaikki tiesivät, että jotain merkittävää oli tapahtumassa. On mielenkiintoista, kuinka nuo varhaiset päätökset muovasivat Teksasin tulevaisuutta. Kyllä. Bowien johtajuudella oli ratkaiseva rooli puolustajien kokoamisessa. Ja yhtenäisyyden henki vapaaehtoisten keskuudessa oli todella inspiroivaa. He olivat valmiita kestämään lujasti ylivoimaisia kertoimia vastaan. On hämmästyttävää, kuinka tällainen päättäväisyys voi tulla yhteisestä syystä. Todellakin. Alamon tapahtumat muistetaan edelleen rohkeuden symbolina. Oppitunti 20. Harjoitussuunnitelmat. Seuraatko tiettyä harjoitussuunnitelmaa näinä päivinä? Ei oikeastaan, löysin netistä muutamia videoita, joita tykkään seurata. Se on loistava tapa pysyä motivoituneena. Millaisista harjoituksista pidät? Rakastan voimaharjoittelua ja sydäntä, ne pitävät minut energisenä. Ne ovat loistavia valintoja. Mielestäni asioiden sekoittaminen pitää sen mielenkiintoisena. Täsmälleen. Yritän haastaa itseni mukaan erilaisiin harjoituksiin. Oletko huomannut muutoksia aloittamisen jälkeen? Kyllä, tunnen olevani vahvempi ja luottavaisempi kykyihini. Se on upeaa. Johdonmukaisuus todella kannattaa kuntoilussa. Oppitunti 22. Lähiruokaseikkailut.
Matkustellessani etsin aina paikallisia katuruokakojuja tai markkinoita. Se on hieno idea. Ne tarjoavat usein edullisimmat ja aidot vaihtoehdot. Kyllä. Se on paras tapa kokea paikallista kulttuuria ruoan kautta. Rakastan kokeilla uusia ruokia, joita en löydä tavallisista ravintoloista. Täsmälleen. Katuruoalla on ainutlaatuinen viehätys ja maku. Lisäksi se tehdään yleensä tuoreena suoraan edessäsi, mikä on jännittävää. Olen samaa mieltä. Se tuntuu pieneltä seikkailulta jokaisella puremalla. Ja voit usein keskustella myyjien kanssa, mikä lisää kokemusta. Kyllä. Heillä on yleensä upeita tarinoita tarjoamistaan ruuista. Oppitunti 23. Ota kaikki irti päivästä. Otetaan päivästä kaikki irti. Kuulostaako hyvältä? Täysin. Mitä sinulla on tänään mielessä? Voisimme aloittaa mukavalla aamiaisella ja sitten lähteä tutustumaan. Se kuulostaa täydelliseltä. Pitäisikö meidän tuoda jotain seikkailuihimme? Ehkä pientä purtavaa ja vettä kun tulee nälkä. Hieno idea. Virvokkeita on aina hyvä olla käsillä. Uskon myös, että kameran tuominen olisi hauskaa ikuistaa päivämme. Kyllä. Rakastan ottaa kuvia muistellaksemme seikkailujamme. Pakkaataan ja tehdään tästä päivästä unohtumaton. Oppitunti 24. Vakuutussuositukset. Suosittelen tarkistamaan hinnat ja kattavuuden eri yrityksiltä. Se on fiksua. On tärkeää vertailla vaihtoehtoja ennen päätöksen tekemistä. Täsmälleen. Jokainen yritys tarjoaa erilaisia suunnitelmia ja etuja. Kyllä, ja joillakin voi olla erikoistarjouksia, jotka voivat säästää rahaa. Olen huomannut, että arvostelujen lukeminen voi myös auttaa oikean palveluntarjoajan valinnassa. Se on totta. Mukava kuulla muiden kokemuksia. Äläkä unohda kysyä asiakaspalvelusta, se on olennaista minkä tahansa vakuutuksen kannalta. Täysin. Haluat olla varma, että ne ovat luotettavia, kun tarvitset apua. Tehdään yhdessä tutkimusta löytääksemme parhaat vaihtoehdot. Oppitunti 25. Animal Behavior Insights. Jotkut antropologit ovat oppineet niin paljon monien eläinten epätavallisesta käyttäytymisestä. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka heidän tutkimuksensa voivat paljastaa niin paljon eläinten älykkyydestä. Täsmälleen. Eläimet osoittavat usein käyttäytymistä, joka yllättää meidät. Minusta on mielenkiintoista, kuinka eläinten sosiaaliset rakenteet voivat heijastaa ihmisten käyttäytymistä. Kyllä. Se osoittaa, että meillä on enemmän yhtäläisyyksiä kuin uskommekaan. Ja näiden käyttäytymismallien ymmärtäminen voi auttaa meitä suojelutoimissa. Täysin. Mitä enemmän tiedämme, sitä paremmin voimme suojella heidän elinympäristöään. Lisäksi se rikastuttaa ymmärrystämme luonnosta. On hämmästyttävää ajatella, kuinka paljon on vielä opittavaa. Oppitunti 26. Pastan valmistus. Hienoa. Kuinka aloitamme pastan valmistamisen? Ensin tehdään kuoppa jauhoista. Se kuulostaa tarpeeksi yksinkertaiselta.
Lisätäänkö munat seuraavaksi? Kyllä, rikomme munat suoraan kuoppaan ja alamme sekoittaa. Rakastan tätä prosessia, se tuntuu niin käytännönläheiseltä ja perinteiseltä. Se todella tekee. Se on hauska tapa yhdistää ruoanlaittoon. Ja en malta odottaa, kuinka se muuttuu taikinaksi. Täsmälleen. Taikinan vaivaaminen on yksi parhaista osista. Kyllä, on ilahduttavaa tuntea sen yhdistyvän. Oppitunti 27. Vihannesten käyttö. Voinko käyttää lautasessa mitä tahansa kasviksia? Kyllä, ehdottomasti. Voit käyttää esimerkiksi sieniä tai paprikaa. Ne ovat mahtavia valintoja. Ne lisäävät makua ja rakennetta. Täsmälleen. Lisäksi ne tuovat lautaselle eloisia värejä. Rakastan sitä, kuinka tuoreiden raaka-aineiden käyttö voi kohottaa ruokaa. Kyllä. Se saa kaiken maistumaan niin paljon paremmalta. Ja se on loistava tapa sisällyttää terveellisiä vaihtoehtoja aterioihimme. Täysin. Ollaan luovia valitsemiemme vihannesten kanssa. Odotan innolla, kuinka se kaikki yhdistyy. Oppitunti 28. Hautajaiset. Mitä hautaamisesta yleensä tapahtuu seremonian aikana? Yleensä surejat lähtevät ennen kuin hautausmaan työntekijät peittävät arkun mullalla. Kyllä, ja se on pohdinnan hetki kaikille läsnä oleville. Täsmälleen. Se on kunnioittava tapa kunnioittaa vainajaa. Mielestäni on tärkeää, että surejalla on aikaa sanoa viimeiset hyvästinsä. Täysin. Se mahdollistaa sulkemisen vaikeana aikana. Ja hautaamisen jälkeen monet perheet kokoontuvat jakamaan muistoja ja tukemaan toisiaan. Kyllä, tuo yhteisöllinen näkökulma on olennainen suruprosessissa. Se on muistutus yhteyden tärkeydestä sellaisina hetkinä. Oppitunti 29. Puhelinetiketti. Olen huomannut, että puhelimessa keskustellaan nykyään enemmän kuin koskaan. Kyllä, ehkä siksi, että perinteistä puhelinetikettiä ei enää ole. Täsmälleen. Jotkut ihmiset tuntevat olonsa mukavammaksi puhua rennosti. On mielenkiintoista, että se voi joskus johtaa väärinkäsityksiin. Kyllä, ilman asianmukaista etikettiä viestit voivat kadota tai tulkita väärin. Olen samaa mieltä. On tärkeää ylläpitää ammattitaitoa myös puhelimitse. Ehdottomasti. Selkeä viestintä on avainasemassa kaikessa vuorovaikutuksessa. Ehkä meidän pitäisi muistuttaa itseämme puhelimen etiketin perusteista. Hieno idea. Se voi auttaa meitä niin henkilökohtaisessa kuin ammatillisessa keskustelussa. Oppitunti 30. New Yorkin viehätys. Tietenkin New York on kuuluisa paljon muustakin kuin vain arkkitehtuuristaan. Täysin. Kaupungissa on niin elävää kulttuuria ja energiaa. Kyllä. Taideelämästä monipuolisiin ruokavaihtoehtoihin on niin paljon tutkittavaa. Pidän siitä, että jokaisella naapurustolla on oma ainutlaatuinen tunnelmansa. Täsmälleen. Voit viettää vuosia uusien paikkojen ja kokemusten löytämiseen.
Eikä unohdeta uskomattomia teattereita ja live-esityksiä. Kyllä. Broadway-esityksiä on pakko nähdä kaikille vierailijoille. En malta odottaa, että pääsen esitykseen. Lahjakkuus siellä on ilmiömäistä. Se todella esittelee kaupungin luovuutta ja intohimoa. Oppitunti 31. Mukavuuden ostaminen. Etsitkö mukavia vaatteita? Kyllä. Haluan jotain, joka saa minut tuntemaan oloni hyväksi, mutta myös näyttää tyylikkäältä. Se kuulostaa hienolta. Oletko jo kokeillut kauppoja? En ole varma mistä aloittaa, mutta olen kuullut hyvää muutamista paikallisista kaupoista. Ne voivat olla mahtavia. Joskus pienemmissä myymälöissä on ainutlaatuisia kappaleita. Täsmälleen. Rakastan löytää jotain, mitä kaikilla muilla ei ole. Ja mukavuus on avainasemassa, varsinkin jos käytät sitä koko päivän. Kyllä. En voi sietää vaatteita, jotka tuntuvat rajoittavilta tai epämukavilta. Katsotaanpa muutama paikka yhdessä, siitä tulee hauskaa. Oppitunti 32. Intian elämän säilyttäminen. Hänen suunnitelmansa oli hahmotella intialaista elämää ennen kuin se katosi ikuisesti. Se on niin tärkeä tehtävä, varsinkin näinä aikoina. Kyllä, Amerikan intiaanit kuolivat niin nopeasti, ja heidän kulttuurinsa oli vaarassa. On sydäntä särkevää ajatella niin rikkaiden perinteiden menetystä. Täsmälleen. Heidän elämäntapansa vangitseminen taiteen avulla oli tapa säilyttää se. Ihailen taiteilijoita, jotka toteuttavat tällaisia merkityksellisiä projekteja. Kyllä. Se osoittaa sitoutumista heidän historiansa ymmärtämiseen ja kunnioittamiseen. Toivon, että nuo luonnokset antavat käsityksen heidän kokemuksistaan ja kamppailuistaan. He voivat varmasti opettaa meille niin paljon kestävyydestä ja identiteetistä. Oppitunti 33. Salaperäinen Anna Andersson. Muutaman vuoden sisällä Länsi-Eurooppaan ilmestyi nainen, jonka nimi oli Anna Andersson. Kyllä. Hän väitti olevansa joku merkittävä, eikö niin? Täsmälleen. Hän sanoi olevansa kadonnut kuninkaallinen, mikä aiheutti melkoista kohua. On kiehtovaa, kuinka ihmiset voivat luoda näin taitavia tarinoita. Kyllä, ja yleisön kiinnostus hänen tarinaansa vain lisäsi juonittelua. Ihmettelen, mikä sai hänet ottamaan tämän identiteetin. On mahdollista, että hän etsi huomiota tai hänellä oli omat syynsä tehdä niin. Se on totta. Hänen elämäänsä ympäröivät mysteerit ovat kiehtovia. Se todella osoittaa, kuinka yksilöt ja heidän kertomuksensa voivat vaikuttaa historiaan. Oppitunti 34. Sodan vaikutus. Sen sijaan, että antaisi sen hukkua, sota tuli ja 1/8 koko väestöstä kärsi. Se on hämmästyttävää. Sodilla on niin syvällinen vaikutus yhteisöihin. Kyllä, on sydäntä särkevää ajatella häiriöitä ja menetettyjä elämiä. Täsmälleen. Jokainen tilasto edustaa oikeita ihmisiä, joilla on tarinoita ja unelmia. On tärkeää muistaa nämä tapahtumat ja niiden seuraukset. Kyllä, historian ymmärtäminen auttaa meitä estämään samanlaisia tragedioita tulevaisuudessa. Täysin. Meidän on opittava menneestä kunnioittaaksemme niitä, jotka kärsivät.
Olen samaa mieltä. Se on muistutus yhteisestä vastuustamme edistää rauhaa. Kyllä. Kaikki ponnistelut ovat tärkeitä paremman maailman rakentamisessa. Oppitunti 35. Merkittäviä matkamuistoja. Matkamuisto olisi hyvä tapa muistaa tämä kokemus. Täysin. On mukavaa saada jotain fyysistä muistuttamaan meitä seikkailuistamme. Kyllä. Rakastan kerätä esineitä, joiden takana on tarina. Minä myös. Se saa heidät tuntemaan olonsa erikoisemmiksi kuin pelkkänä tavallisena muistoesine. Onko sinulla suosikkimuistotyyppiä? Harrastan yleensä paikallista taidetta tai käsin tehtyjä käsitöitä, ne tuntuvat ainutlaatuisilta. Se on loistava valinta. Ne heijastavat usein paikan kulttuuria. Täsmälleen. Se on kuin tuoisi kotiin palan määränpäästä. Pidetään silmällä jotain merkityksellistä matkoillamme.